Onneksi olkoon. Avajaiset on vietetty ja kaikki rullat pyörii täällä. Joo, kiitoksia. Minkälainen oli se sinun alkuperäinen visio tästä Jänkä-resortin päärakennuksesta? No, meillä oli tässä semmoinen visio, että pitäisi saada alkuperäistä rakennuskantaa kunnioittava päärakennus, joka olisi semmoinen jyhkeä ja massiivisen oloinen, mihin saisi sitten kaikki toiminnot samaan katon alle, eli ravintola ja respa ja safaritoiminnot. Ja tästä tuli semmoinen 600-neliöinen kokonaisuus, ei mikään niin maailman pieni tölli ollut. Eli sellaista kokonaisuutta hait, niin miten sulla valikoitu se lopullinen toimittaja? No me päädyttiin tässä kohtaa niin mammuttihirteen, siellä on massiivista laadukasta tavaraa, niin sopii oikein hyvin tähän päärakennukseen tavaran toimittajaksi. Miten se kokonaishanke on lähtenyt pyörähtämään ja miten ollaan päästy tähän päin? Hankehan meni tosi mallikkaasti. Täytyy nostaa hattua mammuttihirren asennusporukalle ja siihen, miten ne on hoitanut. Että ei ole tarvinnut huuella perheen eikä reklamaatioita antaa. Että on kyllä mennyt viimeisen päälle toimitukset ja tekemiset. Ja tämähän tuli tosi vauhikkaasti. Joo, meillä oli aika haastava aikataulu. Että toukokuun alussa aloittiin rakentamaan ja 7. päivä marraskuuta piti olla valmista. Niin siinä oli äärimmäisen tarkkaa, että kaikki rakennusvaiheet menee nappiin kertalaakista. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jos ei olisi torppaa auki, niin me oltaisiin ollut täysin kuseessa. Mutta ei mulla tule mieleen, että olisi ollut mitään semmoista ylitsepääsemätöntä. Totta kai rakennusvaiheessa aina jotakin pientä on, mutta ei semmoista, mikä olisi aikatauluun vaikuttanut. Kyllä. Miten tämä Jängän päärakennus räätälöitiin sinun suunnitelmiin mukaan? No ei ollut mitään rajoitteita. Arkkitehdin kanssa lähdettiin piirtämään ja toimitettiin kuvat mammuttihirrelle ja ne tekivät sen mukaan, että kaipa sieltä onnistuu ihan mikä vaan. Kyllä. Ja että sen kuvan luovuus auki ja tehdään ihan mitä haluaa, niin kyllä sieltä tavaraa tulee. No pitäisikö mä lähteä katselemaan tuonne sisälle? No ilman muuta. Lähdemme käymään. On kyllä massiivinen kokonaisuus. On kyllä hyvän näköistä settiä. Että miten kaikki tämä sisustuspuoli täällä, mistä sä olet hakenut niitä aatoksia? No onhan sitä tullut reissattua ympäri maailmaa ja käytyä vaikka minkä näköisissä paikoissa. Ja totta kai Suomessakin on kierrelty mestoja ja sitten koittanut yhdistellä sitä kautta, että mitä kaikkia elementtejä tähän omaan rakennukseen toisia. Meillä oli suunnittelun lähtökohtana, että saataisiin semmoinen lämminhenkinen tunnelma. Ehkä vähän semmoinen kodinomainen, että vähän tulisit vieraaksi mummohlan tai jonkun toisen kotiin tai sillä tavalla. Niin siitä se lähti jalostumaan. Ja siinä on kyllä onnistuttu. Vaikka tämä on massiivinen, iso tila, niin tässä on tosi lämmin tunnelma koko ajan. Joo. Täälläkin on tämä sisäväri tässä kokonaan, niin sehän tulee puusen värisenä kun se tulee ja sitten sitä lähdetään käsittelemään, että kyllähän hirsi taipuu sitten monen väriseksi ja laiseksi ja kyllä siihen saapii eloa millä tavalla. Ja sitten nämä on vielä käsitelty kerran täältä sisältäkin sillä lailla käsihiomalla jokainen seinäpinta, että saatiin vähän siihen semmoista raffiutta. Mitä mieltä sinä olet itse? Tuliko tästä just tarpeisiin sopiva, nyt kun on saatu paikat auki? Kyllä se on sitä, mitä ollaan ajateltu, mutta tietenkinhän tässä täytyy ihan rehellinen olla, että muutama päivä vasta toimittu, niin nyt tää alkaa tämä oman toiminnan harjoittelu, että siinä saattaa mennä vähän pitemmän aikaa kuin itse tämän rakennuksen valmistumisessa. Kyllä. No minkälaisen vastaanoton tämä on saanut? Teidän ravintolakonsepti ja yleisesti koko paikka nytten ensimmäisiltä asiakkailta? No meille on tullut tosi hyvää palautetta. Ihmiset tykkää ilmapiiristä ja tykkää että kyllä täällä puitteet on aivan mintissä. Siitä on tullut äärettömän hyvää palautetta. Että ainoat negatiiviset, mitkä tulee, niin ne on sitten omasta toiminnasta johtuvia. Kyllä. Juuri niin kuin sanoin tuossa äsken, että prosesseissa on vielä hiottavaa tosi paljon. Kyllä. Joo, harvas on seppä syntyessään. No ei ole, enkä me kehtaa tässä alkaa valehtella, että sitä täydellinen olisi. Niin toivottavasti
jengi ymmärtääkin sen. Ja kyllähän me ollaan aika avoimia oltukin siitä, että sitten jos on jotakin kössitty, niin sitten lakkikouraan ja pyytämään anteeksi ja korjataan. Niin korjataan ja lähdetään uuteen. Niin. Uudestaan tekemään. Sillä lailla se toimii ja ei siinä. Tämä on tosi mielenkiintoista oppikoulua itsellekin. Lähdetäänkö katsoa vähän tarkemmin, mitä kokonaisuus pitää sisällä? No niin, lähdetään. Tässä meillä on ensimmäisenä tervetuloa aula. Joo, minä halusin tähän semmoista näyttävyyttä ja on niinku korkea katonkorkoa ja sitten siinä on tuommoinen sammal jäkälä taideteos. Tuopii vähän sitä jänkämäistä maisemaa tähän heti alkuun ja sitten on isoa takkaa. Puutakkaa ei ole mikään maailman helpoin ylläpitää, mutta se on aina aito tuli. Ja sittenhän tässä on tietenkin tänne iso viinikaappi. Sitten löytyy kaiken näköistä särvintä. Niin tulee semmonen hyvä fiilis, että nyt tultiin niinku paikkaan, missä tapahtuu ja on meininki. Kyllä. Sitten täällä on 60-paikkainen ravintola. Sama homma, puutakka keskellä pirttiä tuopii tunnelmaa. Sitten me tehtiin tuonne tuommoinen avokeittiö, siellä näkee kun kokit on töissä. Niin se on kiva, että on sillä lailla asiakkailla niinku katseltavaa ja ihmeteltävää. Ja sitten toki tietenkin isot ikkunat, että näkee tuonne maisemiin ja niin edespäin. Joo, ja sitten meillä on vielä tuossa keittiöessä tuommoinen chef's table. Se toimii niinku aamupalakäytössä, niin aamupalapöytänä ja sitten nyt illalla siihen saa ostettua noita paikkoja. Niin. Siinä pääsee näkemään, kun sulle tehdään ruoka siinä vieressä. Joo, kyllä on. No niin, nyt ollaan täällä köökissä ja tämähän on tosiaan Välimäen Hanssin suunnittelema pohja. Ja sitten meillä on myöskin tuo ravintolakonsepti, eli ruuat ja reseptiikka ja kaikki nämä, niin Hanssin suunnittelemaa. Ja kyllä se näkyy sillä lailla tietenkin tässä vaativuudessa, että ei ole ihan halvimmat vehkeet. Eihän me näistä itse käsitä mitään, mutta hyvä on hyvä, keitto. että Hanssi käsitti. Joo, täällä on kaiken näköistä. Miten se tuo Hanssin sait ylipäätään projektin mukaan? Me oikeastaan mietin, että mikä olisi Suomessa semmoinen kokki, mikä on saanut aikaiseksi asioita, jolla on hyvä maine ja särmää löytyy. Ja mä oon Välimäen Hanssin uraa seurannut kuitenkin niin kauan kuin se on telkkarissa ollut, että se oli kokkisoasta, olisikohan 2000-luvun alusta, niin siitä saakka sitten katsellut sen touhuja. Niin mä ajattelin, että se olisi hyvä tyyppi siihen ja sitten me vaan soitiin sille ja kysyin, että miltä kuulostaa. Niin se sanoi, että hyvältä kuulostaa ja tehdään pois. Joo. Mutta oli hyvä, että lähti. Olisi saattanut olla erinäköinen, jos itse olisi alusta saakka tehnyt. Se olisi heti puolet pienempi. Varma. Pihistänyt. Ei, kyllä se keittiöstä nakit nousee. Kyllä. Haluaisin hirveästi näyttää teille taustatiloja, mutta siellä on nyt palaveri. Mutta siellä on tosiaan hyvät tilat henkilökunnan kahvistella ja pukuhuoneet löytyy kaikille. On omat vessat ja varastotilat ja huoltotilat ja siellä on kaiken näköistä erikokoista koppia olemassa. No miten näiden tukitilojen osalta, niin mitä tuleman pitää? Joka on herännyt, että mitä laitetaan seuraavaksi? Kyllähän tässä on mietiskelty kaiken näköisiä, mutta ei vielä uskalla ihan näin julkisesti sanoa, että mitä kaikkea sitä olisi tulossa. Mutta maata riittää mitä rakentaa täyteen ja ideoita pursua, niin tuskinpa tämä nyt tähän jää. Että ensi kesänä osuuko lapio maahan? No se olisi tavoite, että jotakin tehdään. Joo. No niin, täällä ollaan safaritiloissa. Täällä meillä on tosiaan kaikki safaritilojen vaatteet ja vaatetukset, niin täällä me vaatetetaan sitten asiakkaat ja he pääsee suoraan tästä lähtemään safareille. Ja kaikki tosiaan järjestetään tästä samasta pihapiiristä, eli haskit ja hevoset ja mitäs kaikkea meillä nyt olikaan, kelkat ja pelit ja pentselit. Porot ja muut. Porot ja kaikki. Ei tarvi lähteä säätämään mihinkään kauemmas. Tässä kamat niskaan ja aktiviteetteja. Kyllä. Ja jos tarviikin, niin safööri löytyy läheltä. Safööri löytyy tästä ja itse asiassa kohta alkaa vähän jo polttelemaan niin kuin seuraava keikka. Jaha. Mehän voi lähteä kuskihommi. Kiitoksia Pallaamme tästä. Asia. Joo. Ollaan kuulolla. Hyvä, kiitoksia.
All good.